Tervetuloa tutustumaan EOPin lukion biologian kertauskirjaan, joka on multimediarikas ja vuorovaikutteinen e-kirja. Kirjan ovat tehneet lukion kokeneet opettajat ja oppikirjailijat ja alan parhaat asiantuntijat. Kirja on tarkoitettu kertaajalle, joka valmistautuu ylioppilaskirjoituksiin tai pääsykokeisiin. Kirjan hinta on vain 14,90 €. Kirjan luku- ja osallistumisoikeuden pituutta ei ole rajoitettu. Kirjassa on 9 kattavaa lukua. Luvut ovat biologia tieteenä, solu, ihminen, eliökunta, ekologia, ympäristöekologia, perinnöllisyys, evoluutio ja biotekniikka. Termistö on esitetty lukukohtaisesti sekä omana kokonaisuutena. Kirjassa on runsaasti kokoavia taulukkoja ja tiivistelmiä. Kirjassa on runsaasti multimediaa, muun muassa ThingLinkejä ja videoita. Tehtäviä on runsaasti, muun muassa 6 lähtötason ja loppuosaamisen testiä, joiden vaikeustaso vaihtelee. Tehtäviä on runsaasti, tuhansia moniväittämiä. Osassa tehtävän ohessa myös perusteet oikeaan vaihtoehtoon. Kirjassa on satoja aukkotehtäviä, joiden vastaukset kone tarkastaa. Kirjassa on runsaasti laajoja tehtäviä, joiden vastaukset ovat ohessa. Kokonaisuus on kattava, vuorovaikutteinen, laadukas, opetussuunnitelman ja pääsykokeiden vaatimukset täyttävä, suosittelen varauksetta. Osta oikeus kirjaan e-minerva.fi. Ja opettaja, voit valita kirjan myös kurssikirjaksi, jolloin saat muun muassa muokkausoikeuden kirjaan. Kerro, että otat EOPin kirjan käyttöösi osoitteeseen simo.veistola@e-oppi.fi. Saat kirjan heti itsellesi ja opastuksen, ja oppilaat ostavat oikeuden kirjaan ennen jakson alkua. Opiskelija, kerrataan. Osta oikeus kurssikirjaan e-minerva.fi. Siirry kursseihin, valitse biologian kertauskurssi ja osta kirja. Ja kirjan linkki ilmestyy sinun Pedanet-sivullesi ja ala käyttää kirjaa. Kiitos mielenkiinnosta, menestystä opintoihisi.